kun tämän kantobaitin ohella oli myös muita ongelmia. Ja mun mielestä yksi niistä ongelmista oli se, että siinä oli, vaikka tuommoiset seikkailuelokuvat jollain tavalla perustuu semmoiseen viime hetken pelastuksiin ja tämän tyyppisiin tilanteisiin, niin mun mielestä tuossa elokuvassa oli kasattu niitä liikaa. Et melkein kaikki semmoiset isot konfliktikohdat jollain tavalla ratkaistiin sillä, että ihan viime hetkellä joku onnistuu viime hetkellä tiputtamaan pommit tai viime hetkellä pääsee alukseen sisään ennen kuin jotain tapahtuu ja viime hetkellä pääsemme karkuun sinne ja tänne. Toi kyllä totta. Nyt siinä alkaa miettiä, niin, noita oli aika monta. Siinä oli mun mielestä niitä liikaa. Siinä tuli mun mielestä liikaa semmoinen Deus Ex Machina -tyyppinen tilanne. Ja siis tämähän ei yleisesti ottaen tuommoisessa elokuvassa pitäisi haitata. Mutta musta tuntuu, että se rytmityksen takia se oli jotenkin semmoinen, että se rupesi, siitä tuli mulle semmoinen olo, että niin kuin taasko, että oikeasti, että eikö tätä nyt olisi voitu, eikö edes tätä kohtausta olisi voitu tehdä silleen, että ei viime hetkellä joku tule jostain. Ja mun mielestä sen kruunas sitten vielä kaiken lisäksi, että tämä oli myöskin yksi ongelma siinä, sitten tämä koko viimeinen kohtaus, mä sanoin siitä kohta, mutta mun mielestä tämä Luken paluu, niin se haittasi mua kanssa. Se haittasi mua sen takia, että se oli niin kuin se viimeinen tavallaan niin kuin tappi siihen. Siihen pyramidiin, mikä oli kasaantunut näistä niin kuin viime hetken niin kuin tavallaan pelastustilanteesta. Mä ymmärrän sen, että se täytyy fanien puolesta ottaa sinne, mutta kun sekin kohtaus oli mun mielestä jotenkin semmoinen, että mitä vittua, että oikeasti nyt toi tulee tonne. Niin kuin, jotenkin siitä tuli vaan semmoinen olo, että tämäkin tuntui siltä, että on pakko ympätä tavallaan tähän loppuun. Ja sekin oli vielä kaikilliseksi semmoinen, ennen kuin sitä sai tietää, että se oli hologrammi, niin mä olin silleen, että mistä toi nyt mukaan oikeasti on sinne tullut. Just tolle planeetalle se on yhtäkkiä tullut johonkin, ja sitten se tulee jostain helkutin luolasta. Niin kuin, mä olin vaan silleen, että he's the force man. ei, mutta tämä on just se ongelma mun mielestä ollut Tähtien sodassa aina, tai se, mitä mä sanoin Rogue Oneistakin silloin aikana, että minkä takia niiden tarvitsee tappaa ne kaikki tyypit siinä lopussa. Että ihan niin kuin se galaksi ei olisi riittävän iso, että ne samat tyypit, niin kuin, että fanit joutuisivat jotenkin ihmettelemään, että miten nämä nyt ei ole niistä jatkoisissa, kun siellä on niin kuin miljardeja olentoja. Niin kuin, minkä takia just nämä tyypit, että miksei niistä olisi joku voinut jäädä henkiin? I need little packets, must be closed! mutta se on mun mielestä ongelma. Mä ymmärrän sen tietyllä tavalla elokuvallisesti, mutta sitten kun sitä rupeaa miettimään sitä, että miksi... Ei siellä ole joku käsikirjoittaja, joka on vaan ollut, että mä en halua yhtään fania huutamassa mulle jossain Twitterin kautta, että miksi nämä hahmot eivät näy siinä episodissa? Niin, joo, siis onhan toi on hirveä sudenkuoppa käsikirjoittajalle sinänsä. Se on paljon pahempi kuin Bondi esimerkiksi. Et sun täytyy niinku ihan helvetin tarkkaan by committee suunnitella se, kyllä, että miten tämä nyt voidaan toteuttaa. Mikä on sinänsä, mun mielestä niinku nyt näissä jatko-osissa ne on onnistunut sen puolen hoitamaan suhteellisesti. Ne tietää sen kuitenkin, että aina joku suuttuu. Ja tässä tapauksessa vielä suuttuu niinku tuhansia ihmisiä, kyllä, suuttuu siitä, mitä sä teet. Mut jos et sä tee, että jotain on pakko tehdä, että ei ole niinku semmoista ratkaisua, mikä sopisi kaikille. Joo, siis koska Force Awakenskin oli semmoinen, että siitäkin niinku jengi keksi valitusta sen takia, että nyt tää on liian retro. Niin, että niinku tää on liian Tähtiensota elokuva. Niin. No siis, se, mikä mulla oli myöskin Star Warsissa ongelmallista, oli se loppukohtaus kaiken kaikkiaan. Mun mielestä se oli venytetty. Et se olisi ihan hyvin voinut mun mielestä loppua ennen sitä suolaplaneettaa. Siis se suolaplaneetta oli visuaalisesti hieno, ja mä ymmärrän sen, minkä takia siihen tarvittiin tehdä, koska siinä täytyy jollain tavalla nivoa, niiden mielestä piti nivoa ne langat kokoon. Mutta jos se olisi lopetettu ennen sitä elokuvaa, se elokuva, niin siinä olisi tullut ehkä enemmän semmoinen olo, että tämä loppu vähän kesken, niin kuin kakkososan trilogiasta tietyllä tavalla kuulukin loppuun kesken. Mutta se oli mun mielestä jotenkin turha. Se olisi pärjännyt ilman sitä. Ja mun mielestä se olisi ollut siedettävämmän pituinen ilman sitä. Tosin sieltä olisi voinut mun mielestä heivata sen kantobaitin välistä pois kokonaan. Et mieluummin ehkä sitten tuo loppukohtaus, kun se kantobaitti. Mutta et siinä vaiheessa, kun se tavallaan, ennen kuin se alkoi se loppuplaneetta, niin
Mulla tuli, mä olin leffateatterissa, silloin mä istuin ja mä ajattelin, että nyt tää on varmaan loppu. Ja sit mä rupesin miettimään, että hetkinen, tässä ei ole näkynyt sitä planeettaa ollenkaan, mikä oli trailerissa, missä oli sitä punaista. Ja sit mä olin, niin, että tästä tulee nyt puoli tuntia sit vielä sitä. Ja tota noin, niin, ei se nyt ole mikään maailman suurin ahdistuksen kohde mulle. Mut et, siinä kohtaa olisi ehkä mun mielestä voinut niin kuin leikkaa ja olla vähän, että nyt Rianet. Et jotain, you must cut the streams. Niin yes. Siis, että jotain niin kuin, jotain siitä olisi voinut ehkä kutsia pois. Se on jännä, koska siis mulle se periaatteessa oli vähän niin kuin semmoinen... Vähän niin kuin semmoinen all the cake you can eat buffet. Siis periaatteessa koko leffa oli mulle semmoinen, niin kuin, että se oli vain karkkia loppujen lopuksi kaikki. Mä katsoin tosiaan toisen kerran ja siinä alussa mulle tuli vähän semmoinen olo, että hitto, että kantakohan tämä tarina tässä niin kuin vielä. Mut sit siinä meni ehkä vartti ja sit mä olin taas ihan sillä tavalla, että wow, tää on niin siistiä. Et just niin kuin se loppukohtaus. Se oli tosi siistiä just se niin kuin mun mielestä se, että sinne Luke saapuu sinne. Ja sit se niin kuin yleensäkin se koko Kylo Renin toiminta siinä niin kuin loppukohtauksessa. Plus sitten se, että niin kuin Rey nostelee niitä kiviä sillä lailla ja kaikkea tämmöistä. Siis se on jännä, että kun on tommosia tietynlaisia niin kuin, vähän niin kuin semmosia emotionaalisia pressure pointsia, koska on semmoinen ollut joskus aika suuri fani. Niin sitten tommoista tulee vaan semmoisia, niin että jee, taputtaa sillä innossa. Että niihin suhtautuu aika... Siinä mielessä niin kuin kritiikittömästi, ja sen takia mulle tämä keskustelu on ollut tosi hauska, koska mulla itsellä on tietyllä tavalla semmoiset niin kuin Star Wars-lasit päässä, kun mä käyn katsoa nyt näitä niin kuin Force Awakensia ja tota esimerkiksi. Niin kuin Lukas onnistui poistamaan ne lasit tehokkaasti niillä omilla elokuvillaan kyllä. Joo, ja sit se on jännä, kun miettii, miten eri tavalla me ollaan nähty tämä leffa, koska silloin kun se Luke saapui sinne, niin kyllä minun sydämeni väpätti sillä emaljilla. Oh, Luke, you're back. Mutta siis, joo, kun mä ymmärrän noin, siis kun mä kuuntelen sua puhumassa noista jutuista, niin mä ymmärrän ne pointit, mä näen ne pointit sillä lailla niin leffan rakenteessa niissä niin kuin kohtauksissa. Mut sit... Niin, ja kun siis niin kuin sanottu, mä haluan painottaa tätä edelleenkin, että mä en ole oikein, tää on siinä mielessä vähän huono aika tehdä tästä arvostelua, koska mä en ole, että sanotaan esimerkiksi vuoden päästä, voi olla, että mä oon ihan eri mieltä tosta elokuvasta. Ja en mä ole sitä... En mä ollenkaan sitä mieltä, että se oli niinku abysmaalisen huono. Ja mulla on jotenkin semmoinen olo, että se tulee varmaan kestämään aikaakin aika hyvin siis suhteessa. Mutta se on... Niin, se oli ongelmallinen elokuva. Sitten, mikä on sun tulkinta? Mä oon puhunut tästä nyt useamman ihmisen kanssa. Mikä oli sun tulkintasi ja ylipäätään, että toimiko se sun mielestä, koska se aiheutti reaktioita teatterissakin, tämä Leijan lentäminen avaruudesta takaisin alukseen? Joo, siis okei. Onhan se vähän, siis jos on ihan niin kuin ottaa ne Star Wars-lasit pois ja katsoa sitä, niin onhan se aika ridiculous. Siis sillain. Että siellä se niinku flying through space. Ei, sehän se oikein toimi. Joo. Siis se on mun mielestä mielenkiintoinen sinänsä, koska Leijan on kuitenkin niinku... Siis hänessähän on jediverta. Kyllä. Ja hän ei oikeastaan missään niissä jaksoissa osoittanut omaavansa varsinaisesti mitä. Niillä on se telepaattinen yhteys perheen välillä. Ja tota noin, niin, mutta et hänellä ei ole koskaan ollut tämmöisiä niin kuin yliluonnollisia. Ei hän ole niin kuin mitään siirtänyt mielellään mitään juttuja. Et sillä tavalla mun mielestä se oli ihan... Mä tykkäsin tavallaan siitä, että viimeinkin Leija pääsi tekemään jotain tuommoista. No. Mutta sitten se kohtaus tosiaan oli vähän, siis koska mä en itse asiassa tiennyt sitä, että ne oli ehtinyt kuvata ton koko elokuvan ennen kuin Carrie Fisher kuoli. Ja itse asiassa mielenkiinnolla odotan, että mitä ne tekee siinä kolmannessa jaksossa, koska Leija jää henkiin. Niin mitä ne oikeasti tekee siinä kolmannessa, siis varmasti on ylijäämä
matskua, mitä on jäänyt, mutta niillä tulee varmasti aikamoinen tenkkapoos asian suhteen. Niin, ja mua vähän kummastuttaa se, että ne ei sit olisi niinku tappanut sitä tossa jo pois. Et tavallaan mun mielestä Rian Johnson jätti seuraavalla vähän niinku kikkaran käteen sen suhteen. Kyllä, kyllä. Et, koska se olisi ollut kuitenkin aika helppo tehdä. Esimerkiksi siinäkin kohtauksessa, jos Leija olisi kuollut siinä kohtauksessa, niin mä rupesin miettimään sitä, että miten se olisi vaikuttanut siihen loppuelokuvaan. Niin en mä tiedä, olisiko se välttämättä vaikuttanut. Okei, ne olisi ehkä joutunut taas siihen samaan juttuun, että okei, nyt tässä, kun te Force Awakensissa tapaatte Han Solon, niin tässä te sitten tapaatte Leija. Ja sitten varmaan kolmannessa osassa niin te tapaatte Luke. Mm. Niin kuin, tämä olisi ollut ehkä se ainoa syy, minkä takia minkä mä ajattelin, että ne halusi jättää sen henki, että ne tavallaan vetää sen maton pois fanien alta, että eipä kuollutkaan. Mm. Mutta ottaen huomioon sen, mitä tosimaailmassa tapahtuu. Niin. Ja sitten toinen juttu oli se, että se on aiheuttanut mielenkiintoisia tulkintoja siinä mielessä, että esimerkiksi nämä pojat, jotka meidän kanssa oli elokuvissa katsomassa 9 ja 11-vuotiaat pojat, niin he niinku ei käsittänyt sitä jotenkin ollenkaan. Tai se tuntui jotenkin ihan niinku käsittämättömältä, että minkä takia siitä yhtäkkiä tuli semmoinen Superman. Aivan. Että se ei niinku avautunut, vaikka nekin on nähnyt vanhat tähtiesodat ja on nähnyt nämä kaikki osat ja niin edespäin muuta, niin se jotenkin tuli niin puskista. Kyllä. Ja tuntui jotenkin naurettavalta just sen takia, että miksi toi täti yhtäkkiä lentää avaruudessa. Niin, siis se niinku visuaalinen impakti, mikä sillä on, niin se on vähän niinku, se lentäminen näyttää vähän niinku monesti semmoiselta vähän niinku ridiculous kind of, tai kind of funny, että se on jotenkin niinku off. Ja tuossa se oli aika paljonkin off, ja siis kai se idea on ollut se, että niinku kuoleman hetkellä se kaikki niinku jediveri aktivoituu ja sit niinku sehän oli vähän semmoista, sehän oli jo siellä sillain niinku puoliksi kuolleena. Ja sit se sillain vähän niinku vaan niinku tietyllä tavalla mä käsitän kyllä sen niinku logiikan sen kohtauksen taustalla, että se on semmoinen niinku viime hetken jediveri pelastustyylinen systeemi, mutta siis toi on kyllä, mä en itsekään ymmärrä mitä ne nyt aikoo tehdä sille, koska mä luin siis Leijalle, koska mä luin jonkun artikkelin, jossa tää niinku joku tyyppi, joka niin kuin ilmeisesti vähän niin kuin sillain niin kuin oversees tota niin kuin Star Wars juttua, niin sanoi, että on niin kuin seuraava leffa olisi pitänyt olla, että niin kuin eka oli Han Solo, toka oli Luke ja se seuraava olisi niin kuin Leijan leffa. Et onko se sitten vaan miten se niin kuin miten se voi käytännössä toteuttaa, että niin kuin hey by the way Leia is dead. Niin, ja siis mä pelkään, että ne tekee sitä, että ne tekee sen sitten tietokoneella. Ja sit se kuitenkin näyttää vähän samalta kuin mitä esimerkiksi just se Grand Moff Tarkin näytti. Että ei ihan päästä siihen, niin, että se menisi läpi. Se olisi kyllä ollut, että jos miettii mitä vaihtoehtoja on, tosiaan ottaa huomioon sen, että Carrie Fisher kuoli, niin se, että se olisi kuollut tuossa elokuvassa jo, niin kyllähän se olisi ollut kaikkein järkevintä, kun siinä oli kuitenkin ihan semmoisia tilaisuuksia, että se olisi voinut kuolla. Sillain niin kuin aikaa ikään kuin orgaanisesti sen elokuvan sisällä. Että sitten totta kai, kun sulla olisi enää sitä näyttelijää käytössä, ja jos sä et halua tehdä sitä CGI-versiota, niin sitten sulla ei yhtään oikeastaan kuvamateriaalia, tai ehkä jotain, mitä on